No kyllähän se siemen on kylvetty tavallaan silloin hyvin pienenä. Autot on kiinnostanut ja toki tässä välissä 20 vuotta muuta myyntityötä tehnyt. 85 kun on syntynyt, isällä oli pieni autoliike kotipihassa ja siihen liittyen paljon mukavia muistoja polvenkorkuisesta lähtien, että milloin haettiin autoja Helsingistä ja milloin mistäkin. Ja tosi vahvoja muistoja, mukavia muistoja sieltä isän kanssa reissuja tehtäessä. Että välillä tosiaan sitten, kun onnistuneet ostot saatiin tehtyä, niin käytiin pullakahveilla huoltoasemalla. Ja aika ajoin tullut semmoinen ajatus mieleen, että pitäisikö lähteä tai hakeutumaan niin automyyjän tehtäviin. Sakaa tuli oikeastaan sitten, no 2 vuotta sitten, kuvioihin mukaan ja tavallaan niin kuin näkyy heti ulospäin niin se, että on hyvää meininkiä, hyvä pääsöni porukassa, että pystyt käytännössä 8 työtunnin aikana 10-6 tekemään huipputuloksen ja saat siinä hyvän korvauksen. Ja kyllä mun terveistä on se, että ehdottomasti kannattaa laittaa hakemusta tulemaan ja tutustua firmaan. On ihan huikea työpaikka ja hyvä meininki kaiken kaikkiaan.